Lähdetäänpä kuule ensimmäistä kertaa tälle kevättä kalalle. Tässä työpäivien välissä ajattelin. Tuli semmoinen spontaani idea, että lähdetäänpä kokeilemaan. Täällä on Ranualla tommonen paikka, mikä on käytännössä aina auki. En mä tiedä tuleeko sitä mitään tai onko sitä kukaan ikinä saanut mitään, mutta käydään nyt nakkeleen ja kokeillaanko on uusi kamerakin. Tää tykittelemään väärältä puolelta. Ja perillä ollaan. Mitään himokamoja mulla ei kyllä edes oo omistuksessa, mutta mukana on vaan virveli ja kameravehkeet ja pakki. Katsotaanpa mitä sitä tulee. Täällä kyllä tuulee ihan hirviet. Avataan tuolta pakista joku lemppari uisti, vaikka olen pikkunen lottopete. Kokeillaanpa. Ja minkälainen ranta tässä on. Onneksi tuli nämä saappaat mukaan kumminkin. Sitä ensimmäinen testiheitto. Ja kausi on aloitettu näin. Mä en tiedä kuuluuko tästä edes mitään, kun tuulee aika lailla. Täällä on aika kylmä keli. Vaikka äkkiä tuo aurinko voisi huijata, että täällä on lämpimämpääkin. Tässäkin kohta käy kokeilemaan tuon sillan alla. Tämä on vähän matalaa tässä. Tää on kyllä tosi matala kohta muutenkin. Tästä voi järkeä mistä kohti vaan mennä kahlaamalla, ettei munatkaan kastu. Toivon, että tulisi jotakin. Olisi kyllä makia. Sinne on joku Volkkarin pölykapseli lentänyt. Nostetaan tuohon näytille. Tosiaan kaverilta ostin GoPro ja 10 Hero joku Blackki. En tiedä mitä se, onko se Blackki joku parempi vai onko ne kaikki Blackkejä. Mustalta tämä näyttää. Siellä lähtee sorsia ja onko nuo hanhia? On sen verran isoja. Uiko hanhet? Minä en sitä tiedä. Hyvin kyllä lotto ui. Meillä päin sanotaan luottopeteksi, kun se toimii aina. Ihan sama mihin menee kalalle, niin toimii. Olisi kyllä villiä, kun täältä saisi kala. Mä en tiedä yhtään, onko täällä kukaan saanut kalaa ikinä. Onko ne vaan juttuja? Joskus kuuluu, että täällä on kausi aloitettu. Syökö kalat näin kylmällä? Tuohon on melkein jäässä tuo vesi. Enkä tiedä pitääkö näillä videolla höpistä vai olla turpa kiinni ja kalastella. Ja aivan varmasti hävettää julkaista mitään omia höpinoita, mutta jospa siihen tottuisi. Mutta vähän semmonen työn luonnekin, että kerkiä källäillä. Tälläkin viikolla vaan. Nyt tänään oltiin töissä, eli keskiviikkona aloitettiin. 7 tuntia oltiin ja huomenna samanlainen päivä, sitten olisi taas vappaa. Viime viikko oli kans semmonen. Pari päivää ja kotiin. Ja pitäisikö se mennä tuolle puolen? Tuo näyttää otollisemmalta. Onhan tässä sen aikaa kalasteltukin, että pitäisikö tuo pidättää pikkuinen tauko? Sehän on aika mavullaa. Otetaan pikku kahvit. Valion lattet ja pikku sikaria. Käydään sitä kokeilemaan, jos tuolta tulisi kallaa. Tuonne päin. Eletään huhtikuun loppua ja alkaa pikkuhiljaa olla lumet ja jäät joka paikasta pois.
Onneksi tuli nämä haisaappaat mukaan. Meinasin eka lähteä tennareilla. Sen verran oli järkiä päässä, että kävi vaihtaa. Nyt saatiin jotakin. Nyt on iso. Aivan valtava mörkö. Nyt on jännät paikat. Katkiako siimat? Mikä karvaturpa siitä tulee? Se pääsi irti. Harmi, kun ei tallentunut kameralle, olisin punninnut. Sillä jää näköjään poskipartaa vähän kiinni koukkuihin. Nyt on kyllä mukava ilma. Ei tuule oikeastaan yhtään ja tuli semmonen outo lämmin olo. Tää onkohan mulla hypotermia vai? Onko se oikeesti ruvennut lämpenemään? Mä en tiedä onko minä ainut, mutta mulla vähän pelottaa aina nuo isot kalat, niinku hauki ja jos tulisi joku oikeesti iso, joku lohi. Tulee vähän semmonen olo, että katkaisisiko vavaa ja heittäis vaan järveen. Joutsen teki tosi kovia laskeutumisen tuon. Älähän leuhki. Leuhka jätkä. Mä en tiedä, että hanhet osaa uija. Siis tuolla on niinku nuo sorsat ja joutsenet. Ikinä ennen nähnyt. Kai sitä ajatella, että onpa isoja heinäreitä. Tai kesempänä lähdetään ottaa meritaimenta ylös Tenovuonnolta. Se olisi niinku plääni. Tätä mahat tulla mitte. Vai eikö ne kunnon kalamiehet sanokin, että pitää kalastella kuin vartti samassa paikassa. Minä en jaksa semmoista kyhjäämistä. Se on 5 heittoa ja seukkipaikka. Onko siellä päin kallaa? Näkyykö? On tylyjä kavereita, kun ei mitään sano. Tuonkin kyllä vois miettiä tuolla laulujoutsenen nimeä uudestaan. Se on niinku minua sanois laulajaksi. Hirviän kuulostaa rääkymistä. Ja minä kuvasinkin tuossa hetken jo. Semmoista pikkupätkää kun pakkaili autoa ja näin, mutta minä en oo niin feikki, että kuvasin uudestaan. Ainakaan tällä kertaa. Loppu akku, niin piti vaihtaa Piti vaihtaa ja tää on tää auto CVT-vaihteistolla, se on tämä niinku isoin miinuspuoli. Ei oikein hirveästi kestä tenkua. Tätä kun laittaa sportin päälle, niin taulukko muuttuu punaiseksi ja alkaa tulleen ärhäkkyyttä. Ei tää mikään tykki oo, mutta sakot tälläkin saa. Ei aleta liikaa hulluttelemaan. Minä oon kyllä ihastunut näihin Nollisen kappana kuin naisten lasit. Ilmaisella sain, niin eihän sitä pystynyt kieltäytymään. Linssit on kyllä paremmat kuin missään, tämmöiset ruskiasävyiset. Justiinsa kalastuksen ja ajamisen mun mielestä aika hyvät. Vakkari päälle, niin saa sakkoja. Juhannusviikon reissu tulee ole semmonen, että lähinnä ajamista ja teltassa nukkumista. Semmoista rentoa menoa vaan. Katellaan vähän maisemia ja välillä saatetaan käydä kalalla jossakin jäämerelle. Mä en oikein ne sisäveit mulla ei kiinnosta, kun täällä on luvat ja niin tarkkaa homma. Jäämerellä voi käytännössä kalastaa mitään vaan, melkein missä vaan. Ei oo mitään säännöksiä. Silloin vähän ummikkona lähtiä seikkailemaan. En katso tarkemmin mitään paikkoja, mistä mennään, mihin mennään. Ajattelin niinku Ruotsin läpi ajaa tuonne. Se on ainut tuonne. Mikäköhän paikka se on? No niinku Lofottien alapuolelle. En nyt ihan muista mikä se paikka on. Lofottien alapuolelle ja siitä Lofoteille ja sitten sitä vedenrantaa
ihan pohjoiseen vuoreen ja kierretään sitä merenrantaa. Ja sieltä Tenovuonoille, siellä voisi yöpyä viimeisen kerran ja sitten aamusella lähteä tykittelemään takaisin tänne kotipitäjälle. Sinänsä helppo työ mulla, kun yrittäjänä ei ole mitään sopimuksia, sitoumuksia, että miten pitää olla töissä ja sillä. Tai tietenkinhän sitä töissä pitää olla, mutta helppoko voi tuolla ottaa vappaankin, jos siltä tuntuu. Se kävi 20 lämpö, että on ollut sinänsä aika outo kevät. 20 kävi lämpö ja oli niinku kesätulloilla ja sitten se taas muuttui, että kävi vähän pakkasen puolella ja lunta tuli. Mutta jatkossa saattaa videoiden laatu parantua. Jahka minä jonkun kameran ostan. Kakkoskameran, tai ykköskameran, tämä jäisi kakkoseksi. Joku järkkäri videokamera. Ja sitten mikit vois ostaa. Saisi vähän selkeämmin tätä ääntä kuulumaan. Vaikka sitä välttämättä niin tarviskaan kuunnella. Saa nähdä. Löin tuohon peiliin tuommoisen kamerakiinnikkeen, niin pystyy siitä kuvaamaan eteen tai taakse. Se oli ihan fiksun näköistä minun mielestä. Nyt mulla on 6 akkua tähän GoProhon ja tommonen pari laturia. Sitten on tuo rintakiinnike ja pääkiinnike ja sitten on tää selfie-tikku, missä on 3 jalkaa. Sitten on joku lippiskiinnike, en tiedä tuleeko sille käyttöä. Noita tarrajuttuja on. Tiedä. Tarviskohan sitä enää enempää. Ja sitten noita, mitä saa vaikka pyörän tankoon tai pyssyyn tai mihin nyt ikinä, johonkin keppiin kiinni. Makkaratikkuun. Alkaa harjoittelemaan tätä hommaa. Joku tutut on tehnyt videoita. Siis ihan hyvääkin kontsaa sillä, että ei siinä. Mutta kyllä se vähän outo tuntuu katsoa tuttua kaveria YouTubesta tai TikTokista tai jostakin, kun se siellä höpisee. Kyllä on kumminkin aina vähän erilainen persoona, vaikka kuinka koittaisi olla oma itsensä videolla, niin aina sitä on vähän erilainen persoona oikeasti. Mutta ideana olisi, että minä sillä suht normaalisti on. Tai niin normaalisti kankialla on näillä videoilla, kun pystyy olemaan. Ja mitään näytöksiä näistä ei varmasti tuu mistään videosta, mutta vähän vois kuvitella semmosena videogallerialla mun YouTubea. Saatan laittaa tämmöisiä kokeiluvideoita, että miten kuvaa ja mitä tekee videolla, mutta en minä isommin aio panostaa vielä. Kuvailen näiden harrastuksien ohella ja sitten pikkuveljen koneella ajattelin editoida, sillä on joku tehomylly siellä, niin jos se jaksas pyörittää jotakin painttia, niin mutta ne vois kyllä ne mikrofonit olla hyvät, ei tarvitsisi niin huutaa. Ja sitten tuulella kuulis paremmin. Mä tiedän, tähän GoProhon ei vissiin saa mitään semmoista fyysistä mikrofonia. Se pitää melkein ostaa semmoiset Bluetooth-vehkeet. Jos mulla on semmonen auksilla oleva mikki, mutta mä en tiedä äkkiseltä näissä mitään auksipaikkaa on. Sen verran tutkinut, että ostin uuden linssin tähän ja akut ja sitten painanut päälle ja play-nappia päältä. On täällä kyllä komia ilma. Tää ei maha nyt ees olla laajimmalla tää kuvaus. Mä en tiedä yhtään miltä nää näyttää. Tässä on joku 2.7K 60 fps. Tämä mahtaa olla vakio tälle isolle linssille. Ja sitten kun laittaa sen pienemmän linssin, niin sillä voi kuvata 5.3K ja
Tässä ei mahtanut olla 120 fps, ei kun saattaa olla. 60 fps on, sitten on 30 ja 24. Ja niinku järkeä sitä 24 30 ei tarvi oikein mihinkään muuhun, kun tässä kuvaa semmosia cinematic-klippejä vaikka jostakin Lovoteilta, semmoista hienoa smoothia videota, mutta sitten näissä niinku actioni-videossa niin se sellainen pätkii, tökkii, kun se on niinku vähemmän freimejä sekunnissa, niinku ottaa vähemmän kuvia sekunnissa. Mitä 60 on tämmönen hyvä. Ei töki. Mutta tämä voisi olla minun puolesta tässä. Ajelen kämpillä ja katon mitä sitä on tullut höpistyä. Te viittikö näitä kuunnella sikaakaan. Jos tämä julkaisen jonnekin YouTubeen, niin ei hävettänyt ihan hirviästi.